Moi. Oli muuten mielenkiintoinen viikko eduskunnassa. Maanantaina, pista, oho, niin kokoomus esitti, että valtio turvaisi lentoliikenteen 5 maakuntakentälle, josta Finnair oli vetäytymässä. Niin tiedättekö te mitä? Kepu äänesti tätä vastaan. No, se on aika luonnollista, että hallituksen puolueet ei tue opposition ponsia, mutta tämä olisi ollut erinomainen tilaisuus painostaa hallitusta tässä asiassa, jossa kepu oli tuolla somessa kyllä julmistellut kovasti. Tiistaina taas niin äänestettiin siitä, että saako näiden ravintolarajoitusten aikana ravintolat myydä ruoan mukana viinipullon ulos. Ja täällä somessa Fatim Diarra ja varapuheenjohtaja Jaakko Mustakallio, ne oli kovasti julmistellut, että tätä vihreät tukee ja tämän takana ne seisoo. Ne kirjoitti näin, että tämä on vihreiden kanta ja tämän takana me seisomme. Eli vielä sen jälkeen, kun ne oli ollut hallituksessa vihreät päättämässä, että sitä viinin ulosmyyntioikeutta ei tule, niin vielä sen jälkeen Fatim ja Jaakko kertoi, että tämän takana, viinimyyntioikeuden takana vihreät seisoo. Ne äänesti eduskunnassa vastaan ja tämä viinimyyntioikeus kaatui. No, se on aika tavallista, kuten sanoin, että opposition ponsia ei äänestetä, mutta kun vihreät näin vahvasti somessa julisti vielä sen jälkeen, kun oli hallituksessa sopinut toisin, ja kun vihreät aina mainostaa, että niillä ei ole ryhmäkuria, niin tiedättekö, että niillä on vielä näköjään kaameempi ryhmäkuri kuin muilla, koska muut ryhmät sallii kuitenkin alkoholiasioissa tietyn tämmöisen vapaat kädet -mentaliteetin. No sitten vielä tänään perjantaina eduskunnassa äänestettiin nurin sellainen kokoomuksen kanta, että kun näitä ravintoloita avataan, niin siellä, missä ei ole virusta ollut viikkoihin, olisi voinut olla vähän väljemmät säännöt, mutta sitäkään hallitusrintama ei hyväksynyt. Maskiasiasta valmistuu lähiaikana hallituksen suositus. Ja jotkut on esittänyt, että jos hallitus suosittelee maskeja vaikkapa kauppoihin ja busseihin, niin sitten valtion pitäisi maksaa ne maskit. No, musta siinä ei ole mitään logiikkaa. Onhan meillä esimerkiksi laki, että ei saa uimarannoilla olla nakupellenä, ja kuitenkaan valtion tehtävänä ei ole ostaa sinulle simmarit, sammarit, kummarit ja pipo. Moikka!